Hyvää päivää Inderesin kuulijat, käydään analytikko Atte Riikolan kanssa Fellow Financea läpi tällä videolla. Yhtiö listautui onnistuneesti pörssiin. Ihan ekaksi pakko kysyä, Atte, miltä tuntuu sun ensimmäinen IPO-keissi? Oikein hyvältä tuntuu, että mielenkiintoinen yhtiö kasvaa nopeasti, hyvä kannattavuus, skaalautuva liiketoimintamalli, niin kyllähän ihan mielenkiintoista saada tämmöinenkin yhtiö pörssiin. Että ehdottomasti ensimmäinen tällä oikea platform tuolla meidän pörssissä. Tällä videolla puhutaan ihan nopea käytännössä vähän Fellow Financen ennusteista, arvohaarukasta ja sitten mitä siinä yhtiössä niin kuin yksityissijoittajankin kannattaa seurata. Jos ette ole katsonut vielä aiemmin tai lukenut laajaa studia, mä laitan linkin alle. Sekä laajaan tutkimukseen, sitä on tänään vähän päivitetty. Ja sitten aiempaa videoa, missä Atenkaan käytiin läpi rautalangasta Fellow Financen sijoituskohteena. Ihan ekana, niin mitä muutoksia on tullut nyt, kun yhtiö on pörssissä versus se, kun oli vielä tämä listautumis vähän meneillään tähän meidän laajaan tutkimukseen? Joo, tosiaan siihen IPO-vaiheen sijoitustutkimukseen, niin käytännössä ei muita muutoksia, kun sieltä ehkä poistettu niitä sanoja, missä on puhuttu sille, että ennen listautumista. Ja sitten käytännössä isoin muutos se, että lisättiin totta kai annista saadut rahat sinne ja nämä listautumisen kulut niihin ennusteisiin. Mm. Että vaikka tälle vuodelle sitten näyttää raportoitu nettotulos sen takia pienemmältä, kun siellä on ne listautumisen kulut. Joo. Mutta muuten ei käytännössä ennusteet pysy muuten täysin muuttumattomina ja arvomäärityksessäkin käytännössä muutos, että siihen tuli vain se 10 miljoonaa lisää. Vajaa 10 miljoonaa lisää rahaa. Rahaa siihen, käytännössä. Joo. Osta suosituksella liikkeelle, niin aikamoinen conviction teillä ilmeisesti löytyy. Joo, kyllä meidän arvonmääritys, mikä tehtiin ennen IPO, että käytännössä samat metodit edelleen. Mm. Ja se ei sinänsä, ei ole tässä parin viikon aikana se näkemys muuttunut siitä yhtiön käyvästä arvosta. Et siinä on hyvä muistaa se, että meidän ennusteet nojaa siihen, että se kansainvälistyminen yhtiöllä onnistuu. Mm. Että ilman sitä se tavoitehinta olisi alempi. Joo, toi on itse asiassa hyvä painottaa. Mä mietinkin, teillä toi arvohaarukka, eli kun tässä on käytetty eri arvostusmenetelmiä, niin aika leveä, 6,5 eurosta yli 15 euroon. No siinä on tietysti sit mistä valita, mutta nyt tavoitehinta reilu 10 välissä, mutta tää lienee todella herkkä silleen, että jos toi kansainvälistyminen ei lähtisikään käyntiin, niin sitten se on vähän eri case. Joo, se on, sitä voisi peilata siihen, että Suomessahan yhtiöllä on niin vahvat näytöt jo kasvusta. Ja tavallaan Suomessa se vahva kasvu tulee vielä jatkuun tulevina vuosina. Täälläkin on vielä markkina kasvaa ja sitä on otettavissa vielä hyvin. Ja tavallaan me ollaan hahmoteltu sitä arvohaarukkaa, että meidän mielestä se alaraja kuvaisi ehkä sitä tilannetta, se pystyttäisiin käytännössä perustelemaan pelkästään tällä niin Suomen bisneksellä ja tällä lainaamolla. Mutta sitten taas se yläraja siellä menee siihen, että jos yhtiö pääsisi näihin omiin kunnianhimoisiin tavoitteisiin, että se liikevaihto olisi sen 80 miljoonaa euroa siellä vuonna 2023, niin sitten tavallaan se kuvastaisi sitä. Tavallaan jos se kurssi olisi nyt siinä 15 eurossa, niin se tavallaan hinnoittaisi nyt sen kaiken hyvän ja sisään siihen. Aivan. Että tavallaan nyt sitten tämä meidän reilu 10 euron tavoitehinta, niin se heijastelee näitä meidän ennusteita ja me otetaan, että se liikevaihto kasvasi noin 60 miljoonaa euroa silloin 2023. Mm. Että siinä on tekemistä, se vaatii sen kansainvälistymisen ja se on tässä se iso riski. Mutta se tavallaan, jos se pääsee näihin meidän ennusteisiin tai tosiaan jos ylittää, niin se tavallaan se arvonluontipotentiaali on ihan merkittävä tässä keississä siinä kohtaa. Että korkea riski, mutta siellä on myös erittäin houkutteleva tuotto-odotus, niin, jos tämä kasvu realisoituu. Niin jos realisoituu, ja näin se tietysti pitää olla, kun korkea riski. Kyllä. Tässä pörssihan on nyt suvannut rymistä viimeisen viikon, että yhtiö pääsi ikään kuin viime metreillä pörssiin, jos tässä isompaa käännettä. Varmaan sijoittaa myös hyvä huomioida, että tätä bisnesmallihan ei ole testattu taantumassa vielä. Joo, ei nyt sano, että sellainen tulisi, mutta heti, mutta jos näin. Joo, vertauslainat ei tosiaan taantumaan, ne ei ole vielä nähnyt, että ne on käytännössä syntynyt finanssikriisin jälkeen, niin se on mielenkiintoista nähdä, miten ne sitten siihen suhtautuu. Todennäköisesti ne lainavolumit laskee, mutta se ei välttämättä ole dramaattinen, koska perinteisissäkin rahoituskanavissa siinä vaiheessa menee vähän niin kuin ovet säppiin ja aina no kuitenkin ne ihmiset, jotka kuitenkin aina ihmiset, jotka tarvii lainaa, ne voisivat ohjata näihin vaihtoehtoisiin rahoituskanaviin, että se voi kompensoida sitä, että sitä on hyvin vaikea sanoa. Tällä hetkellä kuitenkin tuolla markkinalla on menossa tämä tavallaan murros, että kaikki digitaaliset ketterät toimijat, ne ottaa markkinaosuuksia ja omilla toimintamalleillaan, niin se tavallaan siellä kuitenkin se alle oleva markkina kasvaa. Että se on vaikea nähdä, että se taantumassa, jos se tällä hetkellä ennustettu se markkina kokonaisuudessa kasvaa noin 50%, että se taantumassakaan niin löisi täysin nollille tai kääntyisi lasku, että se on vaikea nähdä sitä skenaariota. Miten ihan tähän loppuun, niin
mitä yksityissijoittajan kannattaa Fellow Finance sun mielestä seurata nyt seuraavaksi? No, tässä keissähän totta kai se on kasvukeissi kyseessä ja liikevaihon kasvusta paljon kiinni ja se liikevaihtohan on riippuvainen siitä välitetystä lainavolyymista. Niin tärkeintä on seurata, miten se lainavolyymi tässä kehittyy nyt sitten tulevina vuosina. Ja joo, ja se on, tässä on se hyvä, että tähän saadaan näkyvyyttä, kun yhtiö raportoi meillä sivuillaan niissä tilastoissa. Sieltä löytyy se kumulatiivinen lainavolyymi, niin siitä voi aina kuukausitasolla sitten katsoa, että miten se on kehittynyt. Ja sitten toinen tähän liittyen, kun se liikevaihto muodostuu siitä lainavolyymista ja siitä yhtiö ottaa sen tietyn palkkioprosentin, niin miten tämä suhteellinen palkkioprosentti kehittyy, että sen sitä tässä tulevina vuosina katsotaan kanssa tarkasti. Että tällä hetkellä se on siellä, voisi sanoa, karkeasti 5-6 prosentin välillä. Ja ollaan olet, että se pikkusen siitä laskee, niin var, mutta yhtiön omat tavoitteet on, että se pysyisi siellä yli 5 prosentissa sinne strategiakauden loppuun. Sitä on mielenkiintoista seurata, että mikä se palkkioprosentti on. Että se teillä oli ennustus aika varmaan lasku siihen. Luulisin, että jos kilpailu lisääntyy, niin niistä palkkioista pitäisi tinkiä. Joo, se voi olla just, jos kilpailu yleisesti painaa korkotasoja kaikissa, niin sitten voi joutua nämä kaikki verotaslain alustatkin tinkimään sitä omasta palkkiotasostaan jatkossa. Ja sitten on totta kai, kun se kansainvälistyminen on tässä se key, niin tavallaan seurata sitä, miten se kansainvälinen lainavolyymi lähtee kehittymään nyt tulevina vuosina. Ihan lähivuosina se todennäköisesti on vielä suhteellisen matala suhteessa esimerkiksi Suomen volyymeihin, koska nyt niitä uusia markkinoita avataan ja siellä se lähtee sieltä pikkuhiljaa kehittymään. Vasta sitä oikeastaan nähdään vasta silloin joskus 2021 lähtien, että miten ne oikeasti sitten lähtee kehittymään ne volyymit. Totta kai nyt lähivuosina pitäisi alkaa jo näistä Puolasta ja Saksasta ja Ruotsista, jotka on jo avattu. Niin niistä nähdään vähän, että miten onnistuuko se niissä maissa kansainvälistä. Siitä saa jotain suuntaviivoja lähivuosina jo. Yhtiö ei taida eritellä kuitenkaan maakohtaisesti noita lainavolyymin kasvua se omilla kotisivuilla. Sieltä näkyy tällä hetkellä viimeisen 30 päivän kappalemääräiset lainavolyymit. Sieltä näkyy niin muut maat, mutta se ei vielä tietenkään kerro sitä euromääräistä volyymiä. Niin, sitä suoraan. Ei voi suoraan päätellä. Joo. Tässä on aina hyvä 9% sijoittajista mun niin kuin mututuntuman mukaan, niin aina puhuit tästä pitkäjänteisenä. Niin tässä on taas keissi, jossa saatte katsoa monen vuoden päähän, realisoituuko. Sinänsä tosi kiva niin kuin läpinäkyvyyttähän toi tuo, että sä voit yhtiön kotisivuilta sekata, miten homma menee, versus yhtiöt, joista ei saa mitään tietoa, ja saat puoli vuotta niin kuin ihan sokkona, mitä tapahtuu. Niin tosi mukava. Joo, ja tuohon liittyen voisi vielä sanoa sen, että se yksi olennainen kanssa tavallaan näiden vertaislain alusten kilpailukyvyn kannalta on se, että ne pystyy niille sijoittaja-asiakkaille tarjoamaan totta kai niin kuin houkuttelevaa tuottoriskisuhdetta niissä lainoissa, mihin ihmiset sijoittaa, koska ei, muuten siellä ei ole sijoittajia, niin ei sieltä sitten lainahakijat ei saa sitä rahaa ja ei tule sitä volyymiä. Niin sitä voi myös seurata, että miten ne korkotasot kehittyy näillä alustoilla ja samalla, että mikä se luottotappioiden määrä on. Jos esimerkiksi luottotappiot yhtäkkiä sieltä näkee tilasta, että jos ne pomppaa paljon tai luottotappion varaksi, niin se voi olla vaaranmerkki, että nyt että onko tämä tuottoriskisuhde heikentynyt, että jarruttaako tämä sijoittaja ei halua sijoittaa näihin. Aivan. Mutta tässä on kanssa hyvä huomata, että Suomessa ne tilastot on, koska se volyymit on niin isoja, on tosi luotettavia, mutta esimerkiksi näissä Ruotsissa tai Saksassa tai Puolassa, kun se volyymien taso on vielä suht matala, niin se voi, että ne yksittäiset lainat, joka on maksattunut menevä, tai tullut, jos on yksittäinen laina, mistä on tullut luottotappioita, niin se voi heilauttaa niitä tilastoja ja näyttää, että että niihin ei kannata vielä liian tarkasti suhtautua. Sitten niistäkin nähdään vasta siinä vaiheessa, kun ne volyymit kasvaa. Joo, eli liian pieni änne, niin se on tässä vaiheessa, niin ei vielä liikaa. Kiitos, olette hyviä kommentteja. Käykää ihmeessä seuraamassa yhtiöä. No, tietysti myös interest.fi voi seurata, mutta myös Fellow Finance-sivuilla sitten katsomassa, miten nämä volyymit kehittyy. Tässä vaiheessa meidän puolesta kaikille oikein hyvää päivänjatkoa.